Junet skokkaa, Junet suhkitroi. Junet kalastaa, Junet suhkisoi. Vaan miten käy Junet sitten rock and roll? Did it my way. Maanantai-päivää kaikille sinne ystäville ja tutuille ja kylämiehille ja muille YouTubeen. Joo, uuden intron tein. Väsäsin tuossa joutessani tuommoisen ja pistän perään semmoisen vähän syksyisemmän lopetuksenkin. Katsotaan miten. Niistä irtoaa vaikka kommentteja siihen tuo alle. Kommenttikenttä. Tosiaan uusi viikko taas lähtenyt käyntiin ja toivottavasti tämä nyt on vähän rauhallisempi kuin mitä viime viikko oli. Lopusta viikkoa ainakin oli sitä hulinaa ihan riittävästi täällä. Siinä nyt kaiken kaikkiaan kävi selväksi, että tämäkin on turvallinen ja hyvä paikka asua ja niin kuin me olen aina tiennyt. Joo, tämä on vähän tämmöistä niin kuin testiä kanssa nytten. Eli tässä on Canonin Legriassa on semmoinen kuin heikon valaistuksen kuvausohjelma. Ja nyt on tosi heikko valaistus, on 2 kynttilää tuossa. Eli nyt jos vielä sytkärin laitan lisäksi, niin näin paljon paremmin ottaa sitten jo valoja. Oho. Jep. Miitistä on ollut kiva katella videoita. Siellä on ollut näköjään aika hauskaakin. Oliko siellä sitten sitä 1000 ihmistä, niin en tiedä, enkä oikein usko. Vai mitä paikalla olijat sanoo? Löytyykö yli 1000 ihmistä sinne tubettajamiittiin? Ei tainnut poliisillakaan olla mitenkään liiemmälti tehtäviä, että ihan olette osannut inhimillisesti olla ja hyvin. 5/5. Siitä pisteet. Tietysti pieniä saattaa niitä tulla ja monesti tuleekin, mutta tosiaan lokakuu, niin nyt on aika poltella kynttilöitä ja nauttia pimeistä illoista. Kadissa ei ole mitään nautittavaa. No, toivotaan, ettei pää kuitenkaan räjähä. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin päätän tämän lähetyksen täältä tähän. Ehkä ensi kerralla sitten enempi asiaakin. Jonets kiittää ja kuittaa. Jonets 63. Syysohjelmistot.